Tänään Poppipulinoiden erikoisjaksossa vieraana raketoiden supertähdet Velvet ja V. Aina ne tolkuttaa ja kuulemassa, et on meisen. Sä oot meisen. Mä luin jo teen, et elämä on siisi. Mä luin nyt teen, et sä oot tilille massi. Jos sä tahdot, et sun maines mut työ. Se dunia tee, dunia tee, dunia tee. Juhlitteen. Mitä sä tahdot tietää? On avoin kirja. Levällä. Ihan happosen auki. Okei, no, ketkä on teidän suurimpia esikuvianne? Tietysti Vel on aina inspiroinut mua. Mun isoin innoittaja. Pakko sanoa tähän myös mä. Se on ainakin varmaa, että jo parin kuukauden jälkeen tää supertähtiduo saa arvostetun elämäntyöpalkinnon elinikäisistä ansioistaan. Heidät voi nähdä ensi viikonloppuna Rage Domeissa. Viimeinen kysymys. Miten aiotte pysyä Mount Ragesin isoimpina supertähtinä? Salaisuutenne. Salaisuus? Ei oo salaisuuksia. Kuka sanoo, että meillä on salaisuus? Rennon letkeen veljeni tarkoittaa siis, että simppeli juttu. Tarvitaan paljon kovaa työtä ja läjäpäin lahjoja. Jos me aiotaan klarata Rage Dome Show, me tarvitaan lisää trollia.